Double on antanut meille mahdollisuuden tutkia sitä, minkälaisia tanssijoita meistä on tullut vuosien varrella. Aika monta vuotta on jo tanssittu ja tuntuu, että ihan kaikkia askeleita ei ole vielä tehty. Ja niitä tässä nyt tehdään ja lisätään siihen meidän tanssikokemukseen muutama askel lisää. Double on meidän pitkäaikaisen tanssielämän tuotos ja nimenomaan tanssielämän, koska on vaikea erottaa pelkästään tanssia ikään kuin työkseen. Se sisältää paljon elettyjä hetkiä, tanssittuja hetkiä ja varmasti sellaista kehohistoriaa, mitä emme pystyisi edes kirjoittamaan ylös. Mikä tekee Doublesta mielenkiintoista meille on se, että me saamme tehdä yhteistyötä ihmisten kanssa, jotka olemme tunteneet jo monta vuotta, mutta emme välttämättä ole päässeet tässä yhteydessä tekemään yhteistyötä heidän kanssaan. Meillä on mukana kaksi kuubalaista tanssijaa, joihin me olemme tutustuneet Kuubassa, ja nyt tämä on ihan loistava mahdollisuus. Meidän tarjotaan heille mahdollisuus tulla esiintymään Suomessa ja myöskin sille vähän itsekkäästi, että pääsemme itse myöskin kokemaan tämmöisen yhteistyön mahdollisuuden. Bueno, trabajar con Junke Sipa es primera vez que trabajo con ellos y es una experiencia muy buena, muy bonita y son personas honestas, humildes y para mí es muy bueno trabajar con ellos. Bueno, en este show para mí es un 90% nuevo porque es un estilo muy diferente a lo que yo hago normalmente, aunque hay cosas en nuestra cultura y me siento súper, súper después de no bailar 5 años en un teatro y sentirme de nuevo que estoy en escena. Oikein kunnolla selästä vaan, pukkattiseen. Niin kuin tavallaan loppuvasti. Muistakaa, että se ei ole ennen kuin se on ottanut sen oman painon. Mä luulen, että se pääsee tuohon penkille. Selkä ja rulla ja... No hyvä. Juuri hyvä. Ja toi näyttää itse omaa kieltä. Yksi tärkeä elementti Doublen tekemisessä on antaa nuoremmille tanssijoille mahdollisuus tuoda osaamistaan esiin suomalaisilla näyttämällä. Huolehti, että kaikilla on tilaa. Esimerkiksi tässä te osaatte niin taitavia, se on mahtavaa. Te ette voi ymmärtää, kun se on meille tavalla, että no se on nyt tämä askel. Mutta ihmiset, jotka katsoo, niin se on ihanan näköistä, kun noin monta kroppaa pystyy tekemään noin nopea tuommoisia käännöksiä. Niin muistetaan se päivä. Tätä porukkaa on ollut tosi kiva katsoa, miten se heti ensimmäisestä päivästä nähtiin ja hitsautui tosi hyvin yhteen. Ja kaikki on ideoinut paljon myös yhdessä. Ja Jukan ja Sirpan kanssa on oikeasti tosi helppo tehdä töitä. Ja vaikka se tuntuu alussa, että apua, miten tästä tulee niin ehjä kokonaisuus, mutta sieltä se vaan muodostuu ja nyt on ollut ihana katsoa lopputulosta. Et sit, oikeasti, tämä on tosi makea ja toi jengi on loistava. Double on kahden erillisen teoksen ilta ja siitä itse asiassa lähti se nimi, mutta se ei ole pelkästään se osoittamassa sitä Double Bill-ajatusta, vaan siinä on sellainen kahden suuntainen ajatus koko asian kannalta. Eli kyse on tavallaan yksilöstä, yhteisössä ja yhteisöstä, yksilössä. Ensimmäinen osa sisältää jotoksen, jossa on olemassa yksilö tai yksilöitäkin ehkä, joka uskaltaa ja haluaa olla sitä, mitä tuntee enemmän sisältään. Se ei välttämättä ole sen yhteisön mukainen ajatus ja yhteisö omassa voimassaan, ryhmävoimassaan kokee, että he pelastavat yksilöä, joka taas ei halua välttämättä antautua sille yhteisön ajatukselle. Syntyy tilanteita, joissa yksilö kamppailee oman ajatuksensa voimasta ja siitä, että onko se oikea valinta. Ja yhteisö taas kenties myös sokeutuu omalle ryhmävoimalleen siinä mielessä, että he eivät edes näe kaikkia tekojaan niinkään kielletyiksi, vaikka niissä olisi kyse siitä, että sen yhden yksilön murtaminen on tavoitteena. Doublessa on aika monta jännittävää hetkeä, koska pääsemme sekoittelemaan erilaisia tyylejä. Kuubalaiset tanssivat espanjalaiseen musiikkiin, suomalaiset tanssivat kuubalaislähtöistä tanssia kuubalaiseen musiikkiin ja lopuksi tanssimme vielä yhdessä musiikkiin,
joihin kenelläkään ei ole oikeastaan alkuperäistä kosketuspintaa. Se on hyvä. Tuolla on tuo, hyvä. Sä niin kuin sidot. Joo. Jurilta tarvitaan ehkä vasen käsi. Siinä se, että sulta näkyy toi. Joo, se on hyvä. Mikon tää käsi näyttää jotenkin ahtaalta. Kokeilepa Jermun tänne. Jurmun. Näinkö sille osata niin? Ei kun toi leveä, mutta se käsi sisälle. Uutta. No on toi sudenmorsian puolisko, eli se ensimmäinen puolisko, niin on uutta. Et on, katsomossa on kyllä nähnyt Jukka Sirman, mutta sitten kun pääsee siihen osalliseksi, niin se on se uusi näkövinkkeli tähän. Se, mikä on niin kuin kotosampi puoli, on tietenkin se lattaripuoli tai se tanssipuolisko, se toinen puolisko. Tuossa sudenmorsiamessa niin enemmän sitten se musiikki ja tunnelma vie ehkä syvemmälle siihen, niin kuin, miten se nyt sanoisi, tummempaan tunteeseen. Se on hieno asia, kun ihminen tanssii ja esimerkiksi toisen henkilön kanssa vierekkäin tai sitten parin kanssa vastakkain ja otteessa ilman otetta. Ryhmässä, ryhmän keskellä, reunalla. Se tunne, kun kaikki ikään kuin kohtaa jossakin paikassa. Että totta kai tämmöisen teoksen harjoituksissa on hetkiä, jolloin sun pitää vaan sanoa, että nyt vaan teette sen. Ja siellä on aina se itsellä, kun itse on tanssija, se tunne, että apua, että mä pakotan ne tekemään jotakin. Ja mä tiedän, että se ei tunnu oikealta, koska he ei vielä ole ihan varmoja, mihin suuntaan se askel meni tai millä iskulla tai montako niitä oli. Koska niin kuin ryhmässä se jotenkin aina se semmoinen itse epävarmuus tai semmoinen lukkotilanne, niin siihen olisi ratkaisu, kun mä kertoisin, että nyt lasket 8 ja that's it. Mutta se ei oikeasti sitten tavallaan aina ole se paras tapa etsiä, että me päätettiin Jukan kanssa silloin, kun alettiin tekemään tätä teosta, että me yritetään mahdollisimman niin kuin rohkeasti käyttää hyväksi se, mitä noilla tanssijoilla on tarjottavana. Ja sitten kuitenkin meillä olisi se punainen lanka, mihin me ollaan menossa. Ja harjoituksessa sit, kun tulee tilanteita, että nyt mä haluan, että vaan teette sen ja sä näet, että joku on siellä niin just sen näköisenä, että mä en pysty tekemään, kun mä en tiedä, mikä mun paikka on tai muuta. Niin se on joku semmoinen hieno tunne nyt siitä, että kun tuntuu, että me uskallettiin mennä sillä rikkinäisellä versiolla ja saatiin jollakin tavalla pidettyä ne tanssijat uskomatta menkää, koska sit sillä hetkellä, kun sä sanot, että no niin, että nyt tehdään tää musiikki ja kun ne luottaa siihen, että se löytyy se hetki, eikä sitä ei sit loppujen lopuksi voi sitä aina sitä tarkennusta sanoa, että ne tanssijat niin kun sais jokainen löytää sen itse, mutta sit ne löytää toisensa, kuulee toisensa, vartalot henkii ja ymmärtää toisiaan ilman, että meitä edes sitten enää on siinä tai ehkä heitäkään henkilöinä, vaan se tanssi niin kuin muuttaa muotoa ja siitä tulee sellainen yhteinen jaettu liike. Kokeillaan yksi kokonaan, yksi kierros ja se täysin ja just sama kierros. Ja sitten sä se. Mutta se tavallaan, mistä se antui tulle on. Joo. Eli nyt meillä